Tuli pikkuinen kirkka tytölle. No ei se mitään. Uusi yritys vaan leipaasti. No, mene. Rakastan sinua edelleen. Kuule, nyt niitä tuli jo liikaa. Ei, 3 niitä pitää olla. 3? 2, 3. Kuuleekin. Pidätkö sinä lapsista? Totta kai. Tai miten minä pidät sinut? Älä viitsi, tämä on minulle vakava kysymys. Aivan hurmakaan, että minä olet noin vakaa. Ei saavista, miten paljon sinua rakasta. Olet koko elämä. Juuri sen tähden merkki. Jos ihminen todella rakastaa, totisesti ja rehellisesti, sillä on ikävä myös lasta. Ihanko totta? Älä viisi, olet nyt kerrankin vakava. Eikä hän olisi viisata määrätä ensin hääpäiviä sitten vasta. No kaksosta miehet, emme ole tottuneet puhumaan tällaisista. Minun on niin ikävä sinua. Ja minun sinua.